Ari Kokkonen. Yeah. Ensimmäistä kertaa minun videoilla. Tavattiin juuri 2 minuuttia sitten. Kyllä, okay. Kyllä. Mitä kuuluu? Mitä sinulle kuuluu ihmisenä ja mitä bisnekselle kuuluu? Voi hyvä, ne aikas niin. Rupeen kertomaan mitä mulle kuuluu ihmisenä, niin tää sun piuha ei riitä tässä. Okay. Anyway, just tultiin tänne, tai eilen tultiin tänne katsomaan, että kaikki homma toimii ja ollaan siis täällä Nordic Fitness Expossa ja tuota, aloitellaan päivä, ensimmäistä päivää. Meillä on täällä tämmönen naisten Brasilian brändeihin keskittynyt osasto tänä vuonna. Nyt on näin, että ei ollut pitkään aikaan oltu moneen vuoteen täällä. Nyt sitten päätettiin, että tullaan ja tuodaan tämä Brasilia juttu tänne niin kuin naisille. Ja jonkun aikaa mietin sitä, että olisiko tullut myös miestenkin kampoilla, mutta meillä olisi pitänyt sitten olla valtava iso osasto. Ja tällä kertaa päätettiin tähän näin. Miten minkälaiset vastaanotot teidän vaatteet on saanut? Mäkin on niitä nyt jonkun aikaa käyttänyt ja helvetin tyylikästähän tää on, varsinkin tää miesten, joo, mitä joo, osaa sanoa. Kyllä meillä on sillä lailla, että sekä naisille että miehille, niin kyllä ainakin jäätävä ollut tää vastaanotto siinä positiivisessa mielessä. Kyllä. Että tuota, niin monet mallit, monien brändien niin tommoset huippuhalutut mallit, niin loppuu ennen kuin ne kerkee edes kaikki välttämättä meidän niin paikallismyymälöihin. Just näin. Että ilolla on kiva seurata tämmöistä kauppaa. Kyllä, kyllä. Ihan tyytyväinen olen. Että... No mitä sulle kuuluu keho saralla? Siitä on jo monta vuotta aikaa. Aika moni on niin. Kysellyt sitä. Niin. Mä oon tässä treenaillut vähän 3-4 kertaa viikossa ja yrittänyt pitää itteni kasassa ja ei mitään kilpailullisia tavoitteita ole. Vähän ehkä voisi sanoa, että olen eläköitymässä tästä, mutta tuossa viime viikolla kävin tuolla Turussa reenailin Jääskeläisen Samin kanssa ja vaihdettiin kuulumisia ja siinä samalla sitten erehdyin hyppäämään vaakaa ja mulla oli semmoinen ajatus, että mä painasin ehkä joku 115-16 kiloa maks. Niin jumalauta, se oli 124,5. Niin meidän piti Samin kanssa sitten kalibroida sitä vaakaa. Yllättävän kova tuo paino oli siihen nähden, mitä mä oon reenannut ja syönyt. Ja mä oon syönyt lähinnä sitä, mitä käsiin sattuu ja milloinkin osuu. Että aika kaukana niistä ajoista, kun oltiin. Milloin sä muuten kiposit viime kerran lavalle? Oliko se 2012? Ei sitä niin kauan aikaa. Ei sitä. 2012, kun se nyt oli joo. Just se näin. Viimeisin kisa oli Englannissa Manchesterissa. Just näin. Joo. Sulla on yli 20 vuotta lajiharrastusta, niin kuin kisakokemusta, vai onko? Joo, mä kisasin 26-vuotiaana, kunhan mä kisasin, vai 26-vuotiaana ensimmäisen kerran. Ja silloin mentiin, se oli vuosi 98, muistaakseni. Eli kyllä sitä rupeaa 15 vuotta reilu olemaan. Joo. Se on pitkä ura Suomessa. No on, mutta enhän mä oon sillä lailla kilpailu. Mähän aina kilpailin sillä lailla, että yksi kisa ja sitten yksi tauko, vuositauko. Joo, ja sitten taas parin vuoden välein, että ei mulla niinku lukumäärällisesti kisoja ole niin kovin paljon. Mutta kuitenkin, että on nyt jonkun kerran käynyt lavalla. Niin just. Ehkä tämmönen, onks tää sun mielestä fiksu tapa tehdä se? Et yksi kisavuosi, yksi välivuosi. No joo, sillä lailla kyllä. Sanotaan näin, että varmasti se tiiviimpi kisaaminen olisi järkevää siinä sen kehittymisen ja lajissa etenemisen kannalta totta kai. Mutta mulla on ollut aina niin paljon kaikkea muuta häslinkiä, että se ei ole ollut pelkästään sitä bodybuildingia. Ja sen takia mä en ole ehkä tämä enempää saavuttanutkaan. Mutta en ole missään nimessä sillä lailla katkera, että olisi pitänyt panostaa enemmän ja olisi pitänyt. Mä oon tosi tyytyväinen ja iloinen siihen, mitä mä oon saavuttanut. Kyllä, kyllä. Ja tää on kuitenkin mulle tää BodyX on ollut jo liki 15 vuotta semmonen niinku se elämän kulmakivi. Totta kai perhe on tärkeä ja kaikki muut siinä. Niin. Sieltähän se tuli. Tärkein, niin. Onneksi sanoit sen. Niin kuin. Se tuli sieltä. Pakko oli sanoa, kun tuo tuli tuohon viereen. Mutta jatkakaa vaan. Ei mitä, kyllä mä voin suakin haastella kohta. Tuohan on tosiaan, Juttahan on minua yllyttänyt tähän sillä tavalla, että silloin kun me tavattiin, niin mullahan ei ollut kuin yksi liike Kuopiossa. Ja kuinka ollakaan sitten parin vuoden jälkeen, niin meillähän avattiin heti sitten Tamperetta, Jyväskylää, Turkua. Me avattiin silloin 2011-2012 vuonna niin alle vuoden sisään 3 liikettä, kun tuo rupesi sitten niinku ohjastamaan minua, että nyt laitetaan. Jutalla on toi bisnesvaisto, tai siis se drive on kova. On sillä sitten se, ja sitten se on tosi kiva, kun tiedätkö, on niinku kumppani, joka
joka tai on niinku semmoinen kannustava, ja sitten on se, että tuota, on aina, jos tulee vähän ongelmaa tai mitä tähän aina sattuu näissä asioissa jotain, niin on sitten, että joku jollekin niinku purkaa ja on joku, joka sitten tukee ja semppaa siinä. Vaikka sitä ei tarviiskaan, mutta tietää kuitenkin, että semmoinen ihminen on, kyllä, että ei ole niinku ihan oikeasti yksinään. Ja pakko myöntää, vaikka minäkin iso mies olen, niin kyllä mä tarviin jonkun tommosen tsemparin. Ei se ihan tuota ilman onnistu. Mutta nyt tällä hetkellä näitä, niin kun, jos taas pompataan tähän Podiaksun business niin juttuun, niin nyt vähän holdataan sillä tavalla, että mulla oli pläni, että meillä olisi tällä hetkellä jo 10 liikettä. Mutta nyt täytyy tehdä näitä moveja sillä lailla vähän niin kuin miettien enemmän ja katsoa sitä, että keskittyä näihin hyviin paikkoihin, mitä meillä on isoja myymälöitä Helsingissä, Turussa, joo, Kuopiossa, Tampereella, niin keskittyä niihin ja nimenomaan tuohon verkkobisnekseen, kun että tehtäisiin sitä, että avattaisiin niitä liikkeitä joka kuukausi tai joka toinen kuukausi. Siinä on iso riski, se kivijalkakauppa voi kyllä vetää ison loven sinne kassaan. On, ja sitten se, että kun tuota, vuokrat, kiinteistöjen vuokrat on korkealla, vaikka nekin on tullut alaspäin, mutta jokainen vuokranantaja haluaa kuitenkin jotain 3-5 vuoden soppareita. Totta kai mä oon hyvä niitä vääntelemään ja kääntelemään niitä, mutta joka tapauksessa nyt täytyy vähän niin kuin silleen katsoa rauhassa. Kyllä me avataan lisää liikkeitä, mutta maltilla. Just näin. Ja tosiaan nyt se pääfokus meillä on tuonne niin kuin verkkoon. Meillä on viime joulukuussa avattu uusi verkkokauppapohja, joka mahdollistaa paljon uutta tuossa verkkokauppamyynnin saralla. Ja meillä on isoja laajentumissuunnitelmia. Mä voidaan niistä keskustella sitä jossain kohtaa myöhemminkin, mutta isoja juttuja on tulossa. Ja aina täytyy olla sillä lailla, että mulla on hyvä tiimi tässä, niin mulla on aikaa sitten itse vähän niin kuin suunnitella sitä tulevaisuutta. Minä elän jo ensi vuotta ja seuraavaakin tässä. Että hyviä juttuja on tulossa. Kiitos Ari Kokkonen todella paljon haastattelusta. Ja kiitoksia, oli kiva tavata ja nähdä ja kiva, kun pääsit tulemaan. Ei mitään, pidetään yhteyksiä. Näin tehdään. No, kiitos.